maistetaanko, vaihdetaanko makua väliin? Otatko toi limuuni tosta noin? Voidaanko sitäkin ottaa? Mashamehui. Siinä on taas mashaa. Niin on. Rimmiset on näkeen kalliimpia Suomessa. Onhan tässä kynttilöitä, mutta ei ole isoja kaikki. Tuohon meni jo kassi. Joo, siis tämä oli Studena Marketin kauppakassi. Joo. Ja mä otin tätä Ryö Kolan kaltaista mehujäätä ja sulla on kingistä siitä. Tämä oli taas tämmönen mähmäjätski. Joo. Ja tää on tosi hyvä. Mä en siitä tiedä. Sitten ostettiin semmonen sitruna-jana-vitamiinijuoma. Joo. Se meni jo tonne. Se meni kassiin jo. Ja mukavasti just siinä kun pinniä näppäilin, niin piti alkaa jonkun rahaa vaihtaa ja kolikoita lenteli ja muuta. No enpä näppäily pinniä siinä, mutta kaikennäköistä kusettajaa täällä on.